Paikallinen ruoka, luonnon antimet ja hitaasti kypsennettävä kotiruoka. Syksy tuo mukanaan ajan, jolloin Suomen metsät täyttyvät marjoista ja sienistä. Tämä on monille vuoden odotetuin hetki. Ei vain luonnossa liikkumisen vuoksi, vaan myös siksi, että metsän antimet päätyvät suoraan ruokapöytään. Mustikat, puolukat, varitsenmarjat sekä kantarellit ja suppilovahverot ovat syksyn todellisia aarteita. Yhä useampi suomalainen on löytänyt uudelleen hitaan ruoanlaiton ilon. Metsästä kerätyt sienet sopivat täydellisesti syksyn lämmittäviin pataruokiin, keittoihin ja kermaisiin kastikkeisiin. Pitkään haudutettu juurespata tai voissa paistetut kantarellit tuovat kotiin rauhallisen, perinteisen tunnelman, joka on juuri nyt yksi Suomen suosituimmista ruokatrendeistä. Monet valmistavat myös talven varalle omia säilykkeitä. Marjat pakastetaan, sienet kuivatetaan tai pikkelöidään. Näin syksyn maut kulkevat mukana pitkin talvea ja tuovat arkeen luonnonläheisyyttä. Hidas ruoanlaitto, metsän maut ja paikalliset raaka-aineet. Siinä yhdistelmä, joka tekee suomalaisesta syksystä erityisen. Ota kori mukaan, käy metsään ja anna luonnon inspiroida seuraavaa lämmintä kotiruoka-annostasi.